Minun oloni podcast. Terveyttä kansankielellä. Tervetuloa Minun oloni podcastiin ja tänään jutellaan tärkeästä aiheesta. Varmaan voisi mennä vaikka useampikin tunti, mutta ravinto on tämän päivän teemana, jakson teemana ja tämmöinen syö värikkäästi. 7 väriä päivässä on ajatus ja aihe, jonka ympärille lähdettäisiin pohtimaan, että mitä se tarkoittaa. Joo. Eli värit kokonaisuutena kuuluu päivään, ateriointiin ja tässä aluksi haluan muistuttaa meidän ensimmäisestä jaksosta Syötkö soluille vai himoille, niin lyhennelmä perustekijöistä, kun puhutaan ruuasta. Eli kun me syödään aina soluille ja meillä oli se lähemmäs 40 biljoonaa solua, niin meidän solujen pinnalla kun on solukalvot ja solukalvo ympäröi tunnistimet, niin nämä solujen tunnistimet määrää, mikä ihan oikeasti sinne soluun pääsee ja mikä ei. Ja meidän solutunnisteet tunnistaa ja ymmärtää niitä asioita, mitä sinä itsetkin ymmärrät. Eli jos me mennään ruokaan ja niitä sisällysluetteloja luetaan varsinkin ruuista, mitkä ovat jotenkin valmistettua, niin jos kaikki ne aineosat, mitä siellä ruoan raaka-aineluettelossa tai sisällysluettelossa, aineluettelossa löytyy ja ymmärrät jokaisen, että on siellä sitten vettä, suolaa, vaikka jauhoja tai ruisjauhoja, niin jos sinä ymmärrät, niin ymmärtää solutkin. Mutta jos sieltä löytyy aineosia, mitä sun on itse asiassa jopa vaikea lausua, tai sä et todellakaan ymmärrä EKD ja ynnä muuta, niin voin kertoa, että ei kehon solutkaan ymmärrä. Eli tuon esille ihan ruoan perusteesta, niin kaupaskäynti on itse asiassa todella helppoa. Et jos me ajatellaan vihannesjuuresosasto, marjaosasto, hedelmäosasto, lihakalatiski, laadukkaat öljyhyllyt, niin me ymmärretään se, että mikä on ruoka. Me ymmärretään, mikä on omena, me ymmärretään, mikä on silakka, me ymmärretään, jos laadukkaita öljyjä luetaan ja siellä on vaan korkeatasoisia aineita, mitkä ymmärrät kaikki, niin se on kehon ruokaa. Eli mun mielestä hyvin yksinkertaistakin ja kaikki, mitä et sinä ymmärrä, ei ymmärrä kehokaan, eli ne kannattaa jättää kauppaan. Ravinto tarjoaa raaka-aineita, joita se keho osaa käyttää. Sitten rakennusaineena Kyllä. Ja sen niin kuin hyvinvoinnin ja toimivuuden kannalta on tärkeää. Ja ihan välttämättömiä. Ja tosiaan niin nimenomaan puhun vielä värejen puolesta, eli meillä on itse asiassa 7 väriä ja voisin kompata vähän, miten tähän on törmännyt, niin tutkimusvuosien alkuvuosina niin lähdin kartoittaa ja tutkimaan lihastenluuston symbioosia ja yhteistyötä lähdin tekemään Novotek-tutkimuslaitoksen kanssa tuolla Saksassa Pforzheimissa. Novotek-tutkimuslaitos on ollut mukana yli 50 vuotta Venäjän kosmonauttejen harjoitusohjelmassa, mitä on sitten saanut seurata sivusta käsin noin 20 vuotta. Ja semmoisen sanon, että maailmassa ei ole yhtään lääketehdasta, lisäravinnekauppaa eikä toimijaa, joka olisi tutkinut ihmistä solutasolla niin kauan kuin Venäjän kosmonauttien harjoitusohjelma ja NASA. Eli on tullut johtopäätökseen, että avaruusyksiköissä on pisin tutkimus, mitä ihminen tarvitsee solutasolla vuorokauden aikana voidakseen hyvin. Ja itse asiassa NASA jakaa meidän tuoret tuotteet, marjat, juurekset, vihannekset, hedelmät 7 väriin. Ja semmoinen hyvä sääntö, pyri syömään joka päivä jotakin ravinnon 7 väristä, niin sun keho saa ne välttämättömät reilu 40 välttämätöntä rakennusainetta, mitä keho ei osaa itse valmistaa. Eli muistutuksena taas ensimmäisestä jaksosta, niin kun meidän keho tarvitsee toimijakseen ravinteita, niin meidän keho osaa valmistaa todella paljon niitä välttämättömiä rakennusaineita, mutta on reilu 40 täysin välttämätöntä rakennusainetta, mitä keho ei osaa valmistaa. Eli tämä 7 värin sääntö, kun syöt 7 väristä joka päivä jotakin,
sun keho saa ne reilu 40 välttämätöntä rakennusaineita, edes pieniä määriä, mitä se ei osaa itse valmistaa. Joo, ja ne on tärkeää olla semmoisia riittävän, niin kuin sanoitkin, että kaupassa käynti on helppoa. Ja sen täytyykin olla siinä arjessa helppoa. Itse isänä. Ja siellä luennolla sain nimenomaan sit ajatuksen tästä syö värikkäistä ja 7. On niin kuin selkeä taulukko. Niin olit silloin mun luennolla, joo. Kyllä. Ja sieltä niin kuin sai arkeen sellaisen hyvän apuvälineen, että on se väritaulukko, siitä selkeät tietyt raaka-aineet ottaa kaupasta ja osallistaa tytärkin siihen sitten mukaan. Joo. Et kun käydään kaupassa, niin otetaan tietysti, että okei, me syödään mutta sitten valitaan noista raaka-aineista ja tulee opittua itsekin. Eihän mäkään olisi tunnistanut kaikki, mitä siellä listassa oli, niin piti oikein googlettaakin muutama. Joo, ja tämmöisiäkin löytyy. Joo, ja sitten toinen tekijä, että mulla on tosiaan tämmöinen rakennettu Oloni-klinikalla 7 värin kartta, ja siinä ei tietysti ole kaikkia marjonjuureksia, vihanneksia, hedelmää, mutta siellä on pienet tekijät, mikä toimii hyvänä kauppalappuna. Se on tämmöistä perusarjessa niin ihan loistava kartta. Kyllä. Ikään kuin. Ja periaatteessa kaikille kuuntelijoille niin voi laittaa täkään vaikka info@oloni.fi, niin lähetetään tämä 7 värin kartta ja sieltä löytyy tosiaan, siellä on punaista ja on punaista itse asiassa pari eri väriä, niin kuin keltaistakin ja vihreää on sitten itse asiassa 3 eri vihreää. Eli tulee nämä liilat, punaiset, keltaiset, vihreät värit siellä kartassa hyvin huomioitua, mutta tosiaan värejä on 7. Ja väreistä vielä, tämä on just tosi hyvä, miten voi lapsillekin ja jälkikasvuille opettaa, eli on tämä värikartta. Se voi ottaa puhelimesta kuvaa ja lähteä kauppaan tai sitten ottaa ihan värikartan kauppalappuna ja lähteä opettelemaan, että kotona olisi aina 7 väriä. Ja se, että on raaka-aineesta. Kyllä. Niin kuin puhtaasta raaka-aineesta tehtyä. Kyllä, ja tosiaan niin, kun meillä on tänä päivänä, mikä on niin hienoa, että ei tarvitse vielä viljelijäksi ruveta, kun meillä periaatteessa löytyy ne 7 väriä aina kaupasta. Että mun mielestä niin kuin se on todella helppoa tänä päivänä vielä huomioida 7 värin hyötysuhde. Onko tuosta muuten huomioitu? Puhutaan satokausikalenterista ja sitä tiettyä niin kuin luonnonmukaista rotaatiota, niin riittää siihen. Joo, kyllä. Ja sitä satokauden kalenteri ehdottomasti suosin, että kannattaa hyötykäyttää. Et nyt tänä päivänäkin taas, kun meillä alkaa se juureskausi nyt, sieltä rupeaa tulee ihania juureksi, on just punajuurta, porkkanoita, kaaleja, nauriita, palsternakka, sieltä tulee vaikka mitä, niin niiden hyötysuhde koko talvena, siellä on korkeat rakennusainepitoisuudet. Ja muistakaa juureksia, niin yksi helpompia tekijöitä tämmöisenä pienenä vihjeenä, miten itse käytän, niin raastakaa niitä. Siis itsekin raastan punajuurta, porkkanaa, kaaleja, palsternakkaa ynnä muuta ja joko ihan raakaraasteena tai sitten ne voi vokata, eli vokkipannuun, vähän öljyä, laadukas suola ja vaikka musta pippuria, aivan mieletön. Ja sitten toinen, mitä käytän raasteita, niin raasteet levitetään uunin pellille, siihen taas hyvä laadukas öljy, pikkasen laadukasta suolaa, puhdistamatonta suolaa ja vähän musta pippuria uuniin. Ihan mielettömiä lisukkeita, niiden ravintoarvot on korkeita ja ne on todella täyttäviä ja värikkäitä. Että se niin kuin tuommoisena pienenä, nyt kun alkaa juureskausi, niin muistakaa, meillä on ihania juureksi, käyttäkää hyödykset. Mun mielestä käytetään aivan liian vähän meidän mahdollisuutta meille ominaisilla juureksilla, koska niitä täällä hyvin värikkästi ja ravintorikkaasti kasvaa. No se on kyllä, joo, että jos on niin kuin monta hyvää syytä syntyä Suomeen ja asua Suomessa, niin suomalaiset juurekset ja kasvikset, niiden niin kuin ravintoaine, tämän niin kuin maaperän rikkaus vielä on sitä luokkaa ja ne on oikeasti laadukkaita, koska siitä ehkä seuraavaa, mitä on törmännyt semmoisen kysymykseen, että onko mahdollista syödä tänä päivänä niin ravintorikkaasti raaka-aineista, koska aina sanotaan, että ne niin kuin vitamiinit ja kivennäisaineet ja ne rakennusaineet olisi kaikkein tärkeintä saada niistä raaka-aineista. No sanoisin, että valitettavasti melkein voisin sanoa, että ei ihan. Että me tarvitaan vähän tukituotteita, koska ruoan tämä ravintotiheys on vaan laskenut. Meillä on tullut ne tehokasvatukset, tehoviljelyt, ruoan prosessointi, käsittely, lisätorjunta, säilöntäaineiden monin 1000-kertainen niin kuin nousu ruoassa. Ja sitten me syödään periaatteessa vanhaa ruokaa.
Et jos me ajatellaan tuoretuotteista, kun meillä ei ole enää punastupaa ja perunamaata harvalla ainakaan. No niitä jotain, mutta... Joo, kyllä. Mutta niin me haetaan pääsääntöisesti tuoretuotteet kaupasta ja keskiverto, kun tein tutkimusta, silloin tutkisin noin 7 vuotta ruokaa, niin että meillä on tuore tuote, me syödään se, niin poimintapäivästä on kulunut 5-12 päivää. Niin se toimitusketju on sen verran. Joo, ja sitten monta kertaa mietitään, nyt ihmiset voi ostaa nyt vaikka lauantaina tomaatteja, niin ne voi syödä niitä samoja tomaatteja vielä esimerkiksi seuraavan viikon lauantaina. Niin ennen kuin me nautitaan se ruoka, niin poimintapäivästä on monesti kulunut se 5-12 päivää. Joka tarkoittaa sitä, että se ravintoainepitoisuus on köyhä. Eli ei niin kuin suoranaisesti ehkä köyhä, mutta siitä on merkittävästi joka päivä käsittääkseni häviää. Kyllä. Eli tuoret tuotteet on siinä. Muistakaa niitä tarvii syödä ja suosikaa luomua, suosin ehdottomasti. Mä vielä meen vähän komppaan, miksi se luomu on vielä parempaa. Eli tuoret tuotteissa on tämmöinen vähän surullinen ominaisuus. Eli kun tuore tuote on irrotettu kasvustosta, niin vuorokauden kuluttua tästä irrotuksesta noin 50% ravintoaineista, mitä oli ennen irrotusta, on hävinnyt. Ja sitten kun kuluu taas vuorokaus, aina jäljellä oleva määrä puolittuu. Mä olen toivonut, että meillä tulisi tuoretuotteisiin joku merkintä, mikä olisi poimintapäivä, mutta valitettavasti ei ole vielä onnistunut tätä tavoitetta saavuttamaan, mutta olisin tosi kiinnostunut aina tietämään poimintapäivistä. Totta kai, kun puhuttiin juureksista, niin totta kai siinäkin on tietty hävikki ihan samalla lailla. Juuresten, miten ne on säilytetty, niin siellä on vähän ominaisuuksia, mutta tämä kato on todella iso. Ja sitten jos ajatellaan, että me otetaan juures tai vihannes tuore tuote ja siitä on jo 12 päivää mennyt, niin eihän se ravintoarvo ole läheskään sama kuin se, mikä se oli poimintapäivänä. Että tämä hävikki on tosi iso tänä päivänä, että me syödään tuoretuotetta, mutta itse asiassa se ei ole niin tuoretta, että se on aika vanhaa. Ja tämä, että se voi olla hyvinkin vanhaa, niin johtuu siitä, että meillä on paljon noita säilöntäaineita. Eli ne on antanut sen mahdollisuuden, että me ei itse asiassa oikein tiedetä siitä tuoretuotteesta, että kummonen se on. Että se ei suoraan pellosta saa sitten käydä. Ja sitten toinen tekijä voisin tuoretuotteista tuoda esille, kun värejä tänään puhutaan ja ravintoaineista, niin kaikki kasvava tarvitsee auringonvalon voiman saadakseen ravinteet siihen itse kasvavaan tuotteeseen. Ja jos me mietitään paljon tuontihedelmiä esimerkiksi, niin miten ne poimitaan? Ne poimitaan vihreinä ja raakoina. Ja missä ne kypsyy? Ne kypsyy rekankontit, varastot, keinotekoiset järjestelmät. Ne ei edes näe auringonvaloa. Ja sen voi sanoa, että auringonvalolla on ainoa voima saada ravinteet itse tuotteeseen. Eli jos me ollaan kypsytetty ne huoneessa, missä ei ole aurinkovaloa tai pimennossa, niin se kypsyy, mutta ravintoainepitoisuus on todella heikko. Eli aina sanonkin, että jos on vähänkin raakoja hedelmiä vihanneksi, niin pistäkää auringon alle. Ikkunan alle ja itse aina luennolla välillä sanon, että jos otatte aurinkoa, niin kaikki tuoretuotteet sinne ympärille vaan, niin voi olla, että naapuri miettii, että nyt toi on toikin muija lopullisesti seonnut, mutta sillä vaan rakennetaan sitä rakennusainepitoisuutta. Eli nämä tekijät just, että meillä tulee paljon tuonnista tavaraa, joten aurinkovalo ei ole niitä järkevästi kypsyttänyt niin, että niiden ravintoarvo olisi tosi korkea ja sitten poimintapäivästä on kulunut aika paljon. Mutta silti ehdottomasti täytyy syödä tuoretuotteita ja mä sanon niistä vielä tekijän, eli ne on meidän antioksidantteja. Niissä on paljon kuituja, muistakaa, niissä on myös proteiinia, mustikaskin on proteiinia. Eli tiedätte, että niissä on paljon välttämättömiä rakennusaineita. Me saadaan kuituja, vitamiineja, mineraaleja, vaikka mitä, mutta voimakkaasti myös niitä antioksidantteja. Ja mä tuon nyt esille vielä 2 tekijää, eli antioksidantit, niin me nyt tiedetään, että meidän koko keho tarvii paljon antioksidantteja ja tärkeimmät tekijät tänä päivänä vuonna 2023 toisin vielä esille sen, että meidän puhdistuselimet, suolisto, maksamunuainen, iho ja keuhkot,
niin ne tarvii tänä päivänä pesuaineita tosi paljon, että meidän puhdistusjärjestelmä pysyy toiminnassa. Ja hei, nämä värit eli antioksidantit, ne on hei pesuaineita. Aivan. Eli mitä enemmän me käytetään värejä, sen paremmin meidän koko puhdistusjärjestelmä toimii. Eli on hyvä ajatella, että kun on niitä 7 väriä lautasella tai aterioissa, niin koko aika te syötte pesuaineita ja tuette teidän koko kehon puhdistusjärjestelmää. Suolistoa, lymfakiertoa, maksan toimintaa, munuaisten toimintaa, iho paranee, keuhkojen toimintaa. Eli se on semmoinen niin kuin ehdoton terveystuote, ja vaikka ravintokato on vähän pienentynyt, tai on pienentynyt, niin ne on silti välttämättömiä. Ne on täysin välttämättömiä, ja itse asiassa meidän puhdistuselimet ei ole koskaan tarvinnut näin paljon näitä antioksidantteja, eli pesuaineita kuin tänä päivänä. Niin, epäpuhtauksia erilaisia. Epäpuhtaudet on niin paljon. Meillä on ilma, ravinto, neste, eli juomavedet, meillä on kemikaalit, hygieniatuotteet, tämmöiset kaikki lisääntynyt monin tuhatkertaisesti, ja meidän puhdistuselimet tarvitsevat tänä päivänä tukea ja apua. Eli siinäkin nämä värit on tosi, tosi tärkeitä. Ja semmoisen sanon vielä, että väreissä aina tuoretuotteissa, tai itse asiassa aina ravinnossa, on se liha, kala, kana, niin tietysti luomua, ja lihassa ja kalassa vielä olisi kaikista ihanteellista saada villilihaa, villikalaa, eli riistat ja villikalaa. Ravintorikkauksiltaan paljon rikkaampia kuin jalostetut kalat tai jalostetut eläimet. Mutta se, että luomussa, niin siinä on 2 tärkeää ominaisuutta. Eli jos me mennään tuoretuotteisiin, niin luomut kasvaa rikkaammassa maaperässä kuin tehoviljelyt, esimerkiksi kurkku ja tomatti. Niin poimintahetkellä näiden luomujen ravintoainetiheys on huomattavasti korkeampi kuin tehokasvatetuilla tuoretuotteilla. Mitä siitä maaperästä irtoaa? Kyllä, mutta ikävä kyllä luomukaan ei siitä selviä, eli 50% vuorokauden kuluttua aina häviää rakennusaineita poimintapäivän jälkeen, ja aina sitten vuorokauden kuluttua taas jäljellä olevasta määrästä ravintoaineita puolittuu. Mutta mikä on se toinen luomun lottovoitto? Eli se, että ne poimitaan, ja niiden ravintoainetiheys on huomattavasti korkeampi kuin tehoviljelyllä. Ja toinen lottovoitto on, ne ei säily niin kauan. Eli luomu säilyy niin kuin ennen aikaa, kun minä olin pikkutyttö, niin tomatit ja kurkut säilyi se muutama päivä, 2-3 päivää, ja sitten rupesi pehmenemään jo. Eli niiden tämä niin sanottu käyttöikä on niin paljon lyhyempi, eli ne on aina jo loppupeleissä ravintorikkaampia kuin tehoviljelyt. Että se on hyvä huomioida, kun ostaa tuoretuotteita. Et sadon korjaushetki ja syöntihetki pitäisi tietysti olla sitten niinku mahdollisimman lähellä. Kyllä. Toisiaan, ja sinänsä tulee mieleen, on kuullut, tuossa on niinku tämmöisiä osuuskuntapeltoja, jossa sä saat tietyn osuuden, en ihan tarkkaa mallia tiedä, mutta käytännössä ihmisryhmä voi, tai jokainen voi ikään kuin ostaa semmoisen oman osuuden ja sieltä saada sitten niin kuin sitä satoa. Satoa, kyllä. Ja sitten onhan meillä hienot nämä rekojärjestelmät ja on näitä niin kuin, eli että on tämmöisiä, mun mielestä on ihanasti järjestetty monitekijöitä, mitä suosin lämpimästi, että sieltä suoraan saadaan tuottajalta ostettua ilman välikäsiä paljon tuoreempaa ruokaa. Tiedetään ja pystytään jopa kysymään, että miten maaperässä on, mitä on käytetty ynnä muuta. Että suosin lämpimästi semmoista valistusta siihen ruokaan, että muistakaa, ruoka on teidän polttoaine. Ja se, että miten te syötte, kuka vaan syö, niin se vaikuttaa teidän joka hetkiseen elämään, jopa siihen, miten te nukutte. Että miten nukutaan, se vaikuttaa siihen, miten me ollaan jaksataan, miten me ollaan motivoituneita, miten me tartutaan asioihin. Niin kaiken keskeinen tekijä on ravinto, eli meidän polttoaine. Mä tunnistan täysin sen, että yksi tommonen kunnon herkuttelu viikonloppu. Niin kyllä mä maanantaina tiedän, että mitä siellä on niin kuin rasvaa ja hiilihydraatteja ja sokereita. Ja sokerit on just semmoinen tyypillinen, niin kyllä siinä niin kuin
Olo on eri kuin silloin, kun ei ole energinen. Ja sitten mikä se unenlaatu on ollut, niin voi niin kuin todeta, että ei missään nimessä niin virkistyvä. Ja sitten siihen, jos tulee vielä alkoholit, niin sitten tiedetään, että ei ainakaan palautuminen ole, tai jotain muita nautintoaineita, niin palautuminen on heikompaa. Mutta se, että muistetaan aina, että se ruoka on meidän polttoaine, ja se määrää paljon, miten me voidaan fyysisesti ja psyykkisesti. Ja väreistä voisin vielä nostaa, että värejä tosiaan on 7, ja sieltä nostaisin numero 1 väri on aina vihreä. Ja sen verran voisin vähän avittaa, että miksi. Eli veren hemoglobiinin tämmöinen kemiallinen kaava on puhtaasti sama kuin kasvin lehtivihreän. Niillä on pieni ero, eli veren hemoglobiinin kemiallisen kaavan keskeltä löytyy rauta ja kasvin lehtivihreän sieltä kemiallisen kaavan keskeltä löytyy magneesiumi. Mutta ne on puhtaasti samanlaiset, että jos ajatellaan, että tässä on mun kämmen, niin tämä olisi yksi kemiallinen kaava, miten tuotetaan hemoglobiinia, niin ihan samalla kämmenellä niin tuotetaan, tai on tämä kasvin lehtivihreä. Eli värejä tosiaan kun on 7, niin niistä on 3 vihreää. Ja minkä takia? Sanoisin näin, että kaikki, jotka on vähänkin tutkinut ja tietää soluoppia, niin tietää, että värejä on 7, joista vihreä on 1. Ja tämä, että kun me syödään paljon vihreää, niin me tuetaan meidän verenkiertoa, eli verenkiertojärjestelmää ja sitä hemoglobiinia ja veren puhtautta ja tämmöistä veren hyvää ominaisuutta. Ja mikä on taas, muistutan, mikä on veren tehtävä? Veri kuljettaa hapen, energian ja ravintoaineet. Eli kun me tuetaan ruualla myös ja parannetaan meidän veren ominaisuutta, happi kulkee paremmin, energia kulkee paremmin ja ravintoaineet, eli solut voi huomattavasti paremmin, niin me voidaan taas psyykkisesti, fyysisesti todella hyvin. Eli aina pitäisi miettiä kokonaisuutta. Just näin. Eli vihreä tärkeimpänä, että jos et mitään muuta sinne lautaselle muista ottaa. Vihreä, niin kyllä. Mutta siitä mä muistan jotenkin, että on tämmöisiä lautasmalleja. Joo. Että ainakin puolet on kasviksia, niin. Kyllä. Ja sitten muistakaa kasviksista kanssa, että meillä aina, mullakin kun asiakkaat tulee, joo kyllä mä syön. Sitten se on aina salatti, kurkku, tomaatti. Menkää hei semmoisella todella avarakatseisesti sinne hedelmä, marja, juures, vihannesosastoille. Ja meillä on siis ihan mielettömästi kaikkea vaihtoehtoa. Ja olkaa uteliaita, koska makuja, siellä on ihan mielettömän ihania makuja. Että semmoinen uteliaisuus nytte vaan värejen kimppuun, eli hyökätkää värejen kimppuun. Ja käyttäkää, eikä niin aina, että se on se kurkkutomattisalatti. Ja sanoisin ruuasta vielä yhden, tai tärkeän asian, että meidän keho ei halua aina syödä samaa, mutta se on tämän päivän ihmisellä täysin mahdollista. Sä voit joka päivä syödä jonkun saman pizzan ja mitä punajuurisalaatti ja sitten se litra maitoa voi niin, hyvää päivää. Kyllä mäkin niin uraudun kaupassa, koska ei ole semmoista niin kuin spontaania ideakartastoa siitä, Kyllä. että miten eri tavalla, tai mulla ei ole kapasiteettia sit koko viikkoa vaikka suunnitella. Joskus voi onnistua, no siihen on tiettyjä tietysti niin kuin ruokapalveluitakin, jotka saattaa vähän helpottaa siinä. Mutta että sitten on ravintovalmentajia, kun voi lähteä tukemaan sitä, että miten siellä käyttäydytään. Mutta reseptiikkaa. Reseptiikkaa, kyllä. Ja just sitä, että siellä on vaihtoehtoja. Silloin jossain vaiheessa on tutkinut myös markkinointia, niin semmoisen sanon, että ihmisillä on uskomaton, että meillä on vaihtoehto vaikka kuinka paljon, mutta kun me mennään kauppaan, me kävellään sama reitti, ostetaan samat elintarvikkeet ja ruoan raaka-aineet ja jääkaappi näyttää puhtaasti samanlaiselta. Eli tämä on se, että on tosi hyvä tiedostaa, että keho ei tykkää. Eli jos me mennään taas ihmishistoriaan, niin eihän ihminen ole koskaan voinut syödä aina samaa. No, eli on ollut vuodenajan vaihtelut, on ollut tiettyjä tekijöitä, kaikki ruokia ei aina saa, riippuu luonnon kiertokulusta, mennään me mihin maahan vaan, niin eläimet on vaeltanut, tulee uusi, eli me ollaan joututtu koko aikaa niin kuin ruokaa hakemaan ja etsimään, ja keho on syönyt hyvinkin erilaista, hyvin rikkaasti niin kuin
hyvin ravintotiheää ruokaa, niin sekin pitäisi aina huomioida, kun sitä ruokaa lähtee niin kuin miettimään, että pyrkii, että just värejä käyttää vaihtelevasti, mutta aina se, että se ruoka ei olisi joka kerta ihan samaa. Että keho pystyy hyötykäyttämään ravintoa vielä paremmin, kun sieltä tulee tämmöistä moniulotteisuutta. Eli se on niin kuin tosi tärkeää kanssa, että me saadaan se hyöty siitä ruoasta parhain mukaan. Prosessoitu ruoka versus raaka-aineet jotenkin ainakin tuonne Italian ja Välimeren suuntaan, kun katsoo, että kyllähän siinä niin kuin aika isossa mittakaavassa katsotaan, että se ruokakulttuuri, jossa sitten tehdään näin raaka-aineesta ja prosessoitu ruoka loistaa poissaolollaan. Kyllä, ja mun täytyy sanoa taas, että kun sitä ravintoa tosiaan noin 7 vuotta tutkin, niin voi olla vähän ikävästikin sanottu, mutta mun mielestä meillä Suomessa ei ole ruokakulttuuria. Että Suomessa käytetään valmisruokia eniten koko Euroopassa. Ja se ei missään nimessä se tulee vaikuttamaan ja vaikuttaa tänä päivänä meidän fyysiseen ja psyykkiseen jaksamiseen. Ja kun ihmisillä on opetettu tämä, mikä on meille purru kyllä tosi hyvin, että kun on niin kiire. Ihminen, siis itse asiassa me saadaan 15-20 minuutissa ihan mielettömän rikas ravinto, jota solut ja keho pystyy hyötykäyttämään ja vahvistamaan fyysistä ja psyykkistä ominaisuutta. Siihen ei tarvitse olla kokki 3, ei tarvitse käyttää paljon aikaa. Et mulla on semmoinen tämän asiakaskokemuksen myötä, niin meillä on mennyt vähän priorit sekaisin. Et me voidaan katsoa telkkariikin 2-3 tuntia, räplätä puhelinta, useita minuutteja, jopa tunteja, mutta sitten meillä ei ole aikaa tehdä ruokaa edes puolta tuntia tai 20 tai edes varttiin keskittyä siihen ruokaan. Että tätä mä toisin esille, että otettaisiin niin kuin Euroopassa valmistetaan ruoka yhdessä, syödään yhdessä, siellä se ruokakulttuuri on aivan eri, eli siitä on tehty semmoinen yhteinen juttu, se on nautittu ja se on positiivinen asia, että kun meillä jotenkin se kohdistuu, että täytyykö tehdä ruoka, en mä nyt jaksa, eli meillä ei ole tämmöistä ruokakulttuuria. Se on enemmän, että se olisi joku niin kuin rasittava ominaisuus. Että jos ajatellaan, niin mä kääntäisin sen aivan niin kuin ilon asiaksi. Osallistaisi toisinpäin, että voidaan tehdä yhdessä ja syödä yhdessä ja kiireettömästi. Kyllä, ja sitten toinen, meillä on ruokaa. Niin. Että kun ajatelkaa, on maita, kun ei edes ole kaikilla ruokaa. Että kun meillä on sitä hyvää ruokaa, värikästä ruokaa, kotimaista ruokaa ja voidaan sanoa niin kuin puhdasta ruokaa, niin meillä on sitä, että tehtäisiin semmoinen niin kuin ilon asia ja opetettaisiin sitä jälkikasvulle, just niin kuin sinäkin olet tyttärelle mennyt värikartan kanssa kauppaan, niin meidän koko terveysjärjestelmä muuttuisi, kun ihmiset ymmärtäisivät ruoan merkityksen terveyden ylläpidossa ja sairauksien ennaltaehkäisyssä. Tämä on kyllä niin tärkeä. Itselle sanotaan, että jos niinku tämmöistä terveystoimintaa tai terveyttä edistävää toimintaa, tietysti itsekin paljon tutkin ja toimin paljon, sanotaan liikunta-uniravinto. No uni, oma niinku erityinen lemppari ja tietynlainen spesialiteetti, tehnyt sen kanssa paljon liikunnallisuudesta, tiedän riittävästi. Mutta että ravinnon suhteen ihan auttamatta niinku ollut ainakin tarkkailuluokalla, niin sanotusti, mutta tarvii kyllä niinku tukea aina tietyin väliä. Joo, ja sitten meillä jotenkin haluaisin vielä tuoda esille, että kun se ei ole niin kuin vaikeaa just sen takia, kun meillä on niitä vaihtoehtoja kaupoissa. Eli jos ajatellaan ne perustekijät aina ravinnossa, eli muistetaan, että jos sinä ymmärrät kaikki raaka-aineet ja sen ruoan, mitä se on, niin ymmärtää sun solutkin. Eli sitten se on jo heti sun kehoa voimaannuttava ravinto. Ja sitten huomioitaisiin, että niitä värejä olisi. Totta kai liha, kala, kanaa ja kaikkea saa syödä, mutta että niitä värejä eritoten ne 7 löytyisi siinä päivän aikana. Yeah. Eli ei tarkoita, että yhdellä kertaa, mutta vuorokauden aikana olisi ne 7 väriä kahlattu läpi. Niin ne on ihan jo ne perusohjeet siinä ravinnolla, kun mennään jo tosi pitkälle.
Ja lapsia voi opettaa, eli tuon esimerkin yhden lapsen kanssa justi, niin oltiin kaupassa ja hän oli halukkaasti, että hän haluaa näkkileipää. Ja siinä heti sitten lähti pieni opiskeluhetki tämän lapsen kanssa. Hän on 9-vuotias, niin otettiin näkkileipiä eri skaalalta sieltä näkkileipähyllyltä ja lähdettiin lukemaan tuoteselostetta. Ja siellä justi niin 9-vuotias tosi nopeasti ymmärsi, kun kerroin vaan, että jos sinä ymmärrät nämä aineet, niin se on sun keholle kaikista parasta. Ja sitten on näkkileipää, kun siellä on E-koodi ja sitä tätä, niin mä sanon, että jätetään nämä kauppaan. Että näitä ei kannata ostaa. Ja lapsenlapsikin oli sitten innoissaan mennyt kotiin ja kertoi just äitille, että nyt hän rupeaa erilainen katsomaan, kun mummi opetti nämä asiat. Eli just me voidaan tuoda se, niin kuin se hauskuus ja semmoinen niin positiivisuus ja uteliaisuus herättää. Ja aina on sanonut niin, että vahvasti uskon ihan vilpittömästi, että jokainen meistä haluaa voida hyvin ja näyttää hyvältä. Ja sen haluan kohdistaa, että me aikuiset niin me ollaan niin kuin velvollisia opettaa nämä perusasiat jälkikasvulle, koska jälkikasvu on utelias ja he haluaa itselleenkin parasta. Että hyvin nuori lapskin ymmärtää, kun sille kerrotaan ja sitten että muistetaan, että se on sitä positiivista. Eli mennään niin kuin ilolla hakemaan sitä kehon ruokaa sinne kauppaan ja tehdään ilolla sitä ruokaa, koska me voidaan kaikki niin paljon paremmin, kun meidän keho eli solut saa ravinteita. Joo, kyllä sen allekirjoittaa, että mä en niin paljon pysty liikkuu ja niin hyvin pysty nukkuu, että mä voisin syödä mitä vaan. Että jotenkin myöskin se illuusio on ollut, että nyt kun mä liikun näin paljon, niin sitten mä voin niinku syödä tälleen, tai nyt ei ole mitään väliä, mitä mä syön. Joo. Niin kyllä silloin on aina väliä. Sen niinku kokonaisuuden kannalta kaikki se. Kyllä. Mitä tässä on nyt käyty läpi, Joo. niin se on niinku kiistaton. Ja sen voisi sanoa, eli meidän hyvinvointi varmasti kaikille tuttuu ja perustuu 3 osatekijästä. Eli lepo, ravinto ja liikunta. Ja näiden mun tutkimusvuosien aikana, kun tosiaan tutkisin intensiivisesti hyvinvointitekijöitä muutaman vuoden, niin tutkimme unta, unenlaatua, meidän palautusjärjestelmää tai liikuntaa, motivaatiota, jaksamista. Niin aina tarpeeksi syvälle, kun tutkimus meni, niin aina päädyttiin ravintoon. Eli se, miten me liikutaan, miten me ollaan motivoituneita, miten me jaksetaan, miten me palaudutaan, nukutaan, unen laadut, kaikki, niin silloin aina keskeinen merkitys, mitä olet päivän aikana syönyt ja juonut. Eli sen takia se ruoka on kyllä keskeinen asia monessa suhteessa. Se on juuri näin. Se on juuri näin. Aihe on taas semmoinen, että me voitaisiin olla tässä tosiaan vaikka kuinka pitkäänkin, mutta ihan loistavaa. Ja sitten tuolla toisessa jaksossa vähän ravintolisistäkin sitten pohditaan, mutta tässä oli nimenomaan ravinto, ruoka, sen merkitys ja aika hyvällä tavalla käytiin läpi. Ja väriä elämää. Sitä voi pukeutumalla tai monellakin tapaa hankkia, mutta sinne lautaselle erityisesti. Kyllä. Väriä ja iloa. Väriä ja iloa. Itse asiassa se tuo iloa. Niiden kautta. Kyllä. Hyvä. Kiitos Mora. Kiitos Jussi.